Minä olen Manuel Rautalahti ja tämä on Vapis Podcast. Vaihtuvien vieraiden kanssa keskustelemme ajankohtaisista ja ajattomista aiheista vapaakirkollisesta näkökulmasta. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa jälleen mukaan Vapis Podcastiin. Tänään meillä on ilo ja etuoikeus pitää vieraana Tampereella toimivan kristillisen päiväkodin Kullanupun johtajaa Pirjo Korpelaa. Puhutaan kristillisten päiväkotien merkityksestä ja tulevaisuuden näkymistä. Lämmöllä tervetuloa mukaan, Pirjo. Kiitos. Mitenkäs se on päiväkodin arki pyörähtänyt käyntiin tänä vuonna? No kiitos, hyvin. On lähtenyt pyöriin jo, että talo on ihan täynnä. Pitkät jonot on jonottamassa meille ja on hyvä henkilökunta, että arki pyörii, että se on tärkeää. Jes, kiitollisin ja hyvin mielin eteenpäin. Ihan tähän kärkeen kysyy heti, että mikä oikein on kristillinen päiväkoti? Miten se eroaa normipäiväkodista? No siinä on paljon samoja kuvioita kuin niin sanotussa tavallisessa päiväkodissa. Laki määrittää ja meitä ohjaa semmoiset valtakunnalliset ja kaupungin säännöt ja säädökset. Mutta sitten meillä on oma painotus. Meillä on kristillinen painotus, eli tavallaan se on vähän niin kuin punainen lanka kaikessa arjessa. Ja meille tullessa niin vanhemmat on monesti katsonut meidän nettisivuja, että siellä on läpinäkyvästi kerrottu se, mitä meillä se kristillisyys arjessa tarkoittaa. Ja sitten myöskin palvelusopimus, joka vanhempien kanssa tehdään. Niin siinä on kohta, jossa vanhemmat laittaa rastin ruutuun, että ymmärrän, että lapseni on kristillisessä päiväkodissa ja sitten alle on avattu, mitä se on. Että se on, me siunataan päivä, me siunataan ruokailutilanteet ja siunataan lapset toisemme. Meillä kuuluu hengellistä musiikkia ja me lauletaan niitä. Meillä on hartaushetkiä, meillä rukoillaan ja muskaretkin on välillä myös tämmöisiä ylistysmuskareita ja sillä tavalla, että me selkeästi viedään sitä toimintaa sen kristillisyyden kautta. Että se on, toki meillä saa lukea muumikirjoja ja Spider-Manit näkyy, että ei ole tarkoitus poistaa lasten elämästä asioita, vaan tavallaan tehdä kaikille sille semmoinen turvallinen pohja. Se, kun kuuntelen niin se näkyy aika vahvasti ihan jokapäiväisessä elämässä ja arjessa siellä, että se ei ole vain jotain tiettyjä spotteja, vaan se kulkee kaikessa mukana. Kyllä, ja toki päiväkodilla on sitten arvot, jotka on yhdessä henkilöstön kanssa silloin tehty, kun päiväkotia oli vielä avattukaan. Niin meillä oli silloin lähes kuukauden tämmöinen pätkä, kun ihan tehtiin päiväkoti alusta asti ja meillä oli monesti aamupäivät, oli tämmöisiä paperisulkeisia, missä mietittiin. Me oltiin toisillemme vieraita myöskin, jotka sitten tultiin siihen työyhteyteen. Mutta me mietittiin, että mitä meille nousee sieltä kristillisyydestä arvoja, jotka on tärkeitä. Ja yksi isona on kohtaamisen kulttuuri ja se, että jokainen tulee kuulluksi ja nähdyksi ja kohdatuksi. Ja se on mun mielestä semmoinen, mikä näkyy myös kaikessa. Siitä me saadaan tosi hyvää palautetta vanhemmilta ja opiskelijoilta ja jotakin vieraita, jota tulee meille, että täällä on erikoinen ilmapiiri tai näin. Että tällä hetkellä kaikki työntekijät on uskossa Jeesukseen ja toki se näkyy sitten myöskin minun mielestä, että ihmiset ei ole mitään erityisihmisiä. Mehän ollaan tavallisia ihmisiä, mutta silloin kun ihminen panee toivonsa Jeesukseen, niin se näkyy myös sun työssä. Ja meillä tavallaan se Jeesus ja se, että sä laitat elämässä ja työssä sen kautta teet työtä, niin se saa näkyä myöskin. Meillä on lupa julistaa ja pitää näitä asioita esillä. No teillä on päiväkodissa tällä hetkellä, googlasin teidän nettisivuilta, niin pitääkö paikkansa, että noin 60 lasta. Joo. Niin minkälaisista taustoista lapset tulee kristilliseen päiväkotiin? No varmasti pääsääntöisesti on kristityistä perheistä, jotka pitää näitä arvoja tärkeinä. Mutta meillä on ovet auki myös muun uskontoisille lapsille, sanotaanko näin.
Ja meillä on jonkun verran sitten myös, jotka ei tule suoraan arvopohjan takia. Meillä on myös äärettömän hyvä sijainti, että joka niin kuin täällä lähes niin kuin Tampereen keskustassa ollaan, niin se on, että me ollaan jollekin lähipäiväkoti, jos meillä on tilaa. Mutta se tarkoittaa sitä, että sä oot voinut laittaa rastin siihen, että meillä on kristillinen päiväkoti. Me emme järjestä niin kuin korvaavaa toimintaa. Jos meillä lukee, että meillä on joku hartaus tai meillä on raamattu hetki tai meillä on ylistysmuskari, niin meillä kaikki osallistuu sitten siihen. Se kuuluu kaikille pakettiin. Se kuuluu siihen pakettiin kaikille. Kristillisiä päiväkoteja on Suomessa tällä hetkellä noin 30 ja niin kuin sä kerroit, että teillä on tosi suosittu päiväkoti Kullan nuppu. Tässä noin 60 lasta ja jos on ymmärtänyt oikein, niin koko ajan on jonossa lapsia, että enemmänkin olisi tulossa, kun tilat antaa myöten ottaa vastaan, niin tämä suosio tuntuu vaan jatkavan kasvuaan eri puolilla Suomeen, niin mistä sä ajattelet, että se johtuu? No mä jotenkin olen ajatellut niin ja nähnyt sen, että ehkä niin kuin nuorempana, vaikka sulla olisi niin kuin ehkä kristillisiä arvoja tai asioita ollut sun kodissa tai ne on jollakin lailla ollut sulle ehkä tuttujakin, niin jonkun aikaa sä voit ajatella, että kun tässä maailmassa tarjotaan niin kuin monenlaisia ja tavallaan ennen mitä on ajateltu ehkä kauhistus tai että no hyvänen aika, vähän niin kuin hullujakin juttuja, niin jotenkin tuntuu, että niin kuin, niitä pidetään niin kuin ihan normaaleina. Ja ne on tavallaan niin kuin ihan ok. Mutta sitten kun sä tuut vanhemmaksi ja sä oot tavallaan vastuussa niistä lapsista, niin mun mielestä jollakin lailla silloin sä rupeat niin kuin oikeasti ajattelemaan, että ei kaikki olekaan ok. Mä en halua, että mun lapselle käy noin. Ja jotenkin tavallaan semmoiset niin kuin perusarvot tavallaan, mitä on kristilliset arvot, nämä on hyvin paljon niin kuin Raamatusta ja kristillisistä arvoista nousevia. Ihan niin kuin tytöt on tyttöjä ja pojat on poikia ja semmoisia niin kuin toisen arvostamista ja rehellisyyttä, tämmöisiä puolia, niin nehän on ihan perusarvoja. Että ne on jo ilman niin kuin kristillisyyttä olemassa hyviä juttuja. Niin jotenkin mä oon miettinyt, että ehkä se tuo turvallisuutta vanhemmille. Että ne monet on niin kuin käynyt meidän sivuja läpi ja ne tavallaan siinä tutustumisvaiheessa ilmoittaa, että me ei olla silleen niin kuin mitenkään uskovaisia tai näin. Että me ei olla käyty niin kuin kirkossakaan ja se ei ole se pointti, etteikö meille voisi hakea ja tulla. Mutta tavallaan, että sä oot valmis tuomaan lapsesi siihen ympäristöön ja ilmapiiriin ja tietynlaiseen toimintakulttuuriin, joka nousee siitä kristillistä arvopohjasta. Että jollakin lailla mä mietin turvallisuus. Vanhemmat haluaa lapsilleen turvaa tänä päivänä. Ja jos sä et oikein tiedä, mihin sä lapsesi viet, että siellä niin kuin lukee asioita vaikka viikko-ohjelmassa, että mitä tapahtuu, ja sä et oikein tiedä, että mikä tyyppi tänne tulee esiintymään tai mitä juttuja täällä. Niin jotenkin mä ajattelisin, että nuoretkin vanhemmat on niin valveutuneita ja kuitenkin turvahakuisia omien lastensa kanssa, että sä haluat niin kuin tavallisuutta ja turvallisia asioita sun lapselle. Että mä oletan, että ne on ne, mitä kristilliset päiväkodit voi niin kuin tarjota tähän päivään ja tähän aikaan. Pirjo, ihan pakko kysyä, kun sä oot alan ammattilainen ja toiminut varhaiskasvatuksen työssä monta vuotta jo ennen Tampereelle tuloa, niin minkälaisia ajatuksia sulle heräsi, kun sä loppuvuodesta ja nyt vielä vähän laineet lyö alkuvuodestakin, kun oot seurannut tätä keskustelua liittyen koulujen parokkikonserttiin ja tähän vaatimukseen 1500 eurosta, kun hämeenlinnaisessa koulussa on altistunut Jeesus nimelle. Ja tuntuu, että tämä toistuu vähän joka juhlapyhä pääsiäisenä, jouluna ja suvivirren aikaan esimerkiksi, niin mitä sä ajattelet tästä? No kyllähän sitä aina miettii, että onko tämä oikeasti totta, että mitä lukee tai mitä kuulee. Että jotenkin mä ajattelen, että ihmiset on aika hukassa. Että jotenkin ihmiset ei ymmärrä tänä päivänä, että miten tärkeää on, että niin kuin lapset saa kuulla Jeesuksesta ja kristillisistä arvoista ja asioista. Miten tärkeää heille on opettaa niitä. Ja tavallaan jos itseltä puuttuu se ehkä niin kuin tieto tai se oma kokemus, niin sitten
Ei voi kuin siunata ja rukoilla näiden ihmisten puolesta, että heidän silmät niin kuin aukeisi asioille. Se tuntuu kyllä hullulta, mutta toisaalta vähemmän on päiväkotipuolella törmännyt tähän, varsinkin kun kristillisessä päiväkodissa on nyt niin kuin viimeiset 15 vuotta toiminut. Ja iloitsen siitä, että on lupa julistaa ja meillä on niin kuin lupa perustaa kristillisiä päiväkoteja ja läpinäkyvästi saadaan niin kuin näyttää, mitä se on. Ja yksi syy siihen, että palvelusopimukseen laitoin sen, että rastiruutuun. Ja myös siinä läpinäkyvästi tutustumistilanteessa vanhemmille jo sanon, että jos on niin, että te ette voi tähän rastia laittaa, niin sitten meidän päiväkoti ei ole teidän lapselle oikea paikka. Koska niin kuin tavallaan me ei anneta siitä periksi, että mitä ratkaisuja tai mitä niin kuin rajavetoja me ollaan tehty. Koulun puolella kaikki on jo vähän eri tavalla valitettavasti. No pakko kysyä tässä mielenkiinnosta, että onko ollut sitten vanhempia ja perheitä, jotka kun sä oot käynyt tätä keskustelua, niin on siinä todennut, että no ehkä tämä ei ole sitten meille. Vai onko se vaan herättänyt enemmän luottamusta ja turvallisuutta, kun kaikki kerrotaan niin kuin heti lähtöön läpinäkyvästi? No selkeästi vanhemmat kunnioittaa sitä. Ja mä sanon, että meillä ei ole täällä mitään semmoista, me pidetään täällä niin kuin salassa jotakin hartaushetkiä tai jotain hihulitilanteita. Että sitten niin kuin mistä lapsi kertoo kotona, vanhemmat saa siinä tietää. Että niin kuin meillä on avoimet ovet ja vanhemmat on kaikkeen toimintaan tervetulleita. Ja tavallaan niin kuin sitä avataan läpinäkyvästi koko ajan. Mutta ehkä sillä tavalla mä oon sitä miettinyt, että jotkut käy meillä tutustumassa, ihastuu paikkaan. Meillä on kauniit niin kuin nämä rakennukset ja tämä paikka sinänsä. Tämähän on hieno ympäristö ja hyvät tyypit ottamassa vastaan ja kertomassa, mitä tapahtuu ja näin. Ja sitten jotkut niin kuin sit viime metrillä, että niillä on tarjottu joku ehkä tavallisempi, niin sanottu tavallisempi paikka tai jotain muuta, että ne sitten vaikka viime metrillä sitten valitsee tai lähipäiväkoti tai tulee sähköposti, että saimmekin paikan nyt jostain. Ja se on ihan ok. Mä ymmärrän senkin, että joskus valitaan nimenomaan arjen sujuvuuden kannalta se lähipäiväkoti. Mutta varmasti siellä jotakin on semmoista. Ja sitten ehkä VASU eli varhaiskasvatuksen suunnitelma, mitä näitä keskusteluja käydään niin kuin vanhemmat ja ryhmän opettaja, niin niissä on joskus niin kuin mun ymmärtääkseni tullut tämmöistä, että joskus he ovat ehkä kokeneet jopa ulkopuolisuutta siinä, että ei ehkä ihan ymmärrä, että on tärkeää myös millä tavalla niin kuin tämmöistä kristillistä termistöä vaikka käytetään. Että se, toki me halutaan tehdä se niin kuin sillä tavalla, että lapset sen ymmärtää ja näin. Mutta ehkä ne on sitten aikuisten omia kokemuksia, mutta en niin kuin välttämättä ole niin sanonut, että tämä nyt ei sen takia sopiskaan. Ainakin se mulle päin on sitten ilmoitettu niin, että saatiin lähipäiväkodissa tai että päädyimme toiseen päiväkotiin. Se on sitten ihan ok. Se on sitten heidän valinta. Pirjo, sä oot 4 nyt jo aikuisen lapsen äiti ja kohta 5 lapsen mumma. Menihän oikein? Yes. Hyvä. Niin miten sä vertaisit, että miten se maailma, missä sä kasvatit omat lapses, niin eroaa tämän päivän maailmasta? Vai kuinka sä kiteyttäisit, että onko se eri maailma vai kuitenkin sama maailma samoilla haasteilla? Niin, jotenkin mä oon monesti ajatellut sieltä, että niin kuin ehkä lapset on lapsia. Heissä on niin kuin semmoinen samanlainen olemus, sanotaanko vaikka näin. Mutta kyllä tässä maailma monella tavalla muuten on muuttunut. Että kyllä mä ajattelin, kun omat lapset on ollut koulussa, niin sehän oli selvää, että oli suvivirret ja vaikka oli niin kuin ihan niin sanottu taviskoulu ja tavalliset päiväkodit, niin kyllä siellä oli niin kuin seimi-asetelmat jouluna ja tämmöisiä puolia. Että nyt se ei ole ollenkaan niin kuin automaatio, varsinkin niin kuin sitten lasten elämää, kun osa heistä on ihan tavallisissa päiväkodeissa ja osa on kristillisissä päiväkodeissa, niin ehkä siinä sitten myöskin tietyllä tavalla, siellä ei ole myöskään, vaikka sä olisit kristittynä niin sanotussa tavallisessa päiväkodissa, niin sulla ei ole lupa myöskään tuoda niin kuin näitä asioita esiin. Että varmasti se on ainakin semmoinen. Siinä on haasteita. Ehkä tänä päivänä mun mielestä vielä, toki aina, en mä sillä sano, että aina on täytynyt niin kuin kristittynä ja uskovana vanhempana pitää huoli, että omat lapset saa sen kristillisen kasvatuksen ja oppivat tietty vaikka seurakunnan yhteyden ja siellä näitä asioita myöskin.
Mutta voi olla, että olisiko tänä päivänä vielä, että sun täytyy huolehtia siitä vähän vielä ehkä enemmän, koska sitten syötetään asioita ja jo hyvin pienillä on vaikka pääsy nettiin ja kaikkeen ja vaikka ja mitä. Että sitten jotenkin ehkä vanhempien täytyy olla tosi tarkkana siitä, että missä vaikka sun pienikin lapsi, että niin kuin jotkut sitten sanoo, että katsoo jotakin lastenohjelmaa mieluummin jostain, koska sieltä voi tulla vaikka mikä mainos väliin tai jotain tämmöisiä. Ehkä se vaatii tarkkuutta tänä päivänä myös semmoista ja ehkä myöskin semmoista sitoutumista siihen, että sä niin kuin vähän valvot asioita. Kun ollaan juteltu matkan varrella monta kertaa niin kuin syvällisiä, niin sä oot kertonut, että sun sydämelle on laskettu erityinen näky kristillisistä päiväkodeista Suomessa ja laajemminkin. Miten ja minkälaisessa tilanteessa Jumala alkoi puhumaan sulle tästä? Avaa vähän. No varmaan ihan pienestä asti mulla oli semmoinen, että mä halusin jollakin tavalla opettajaksi. Ja se sitten matkan varrella meni niin, että musta tuli lastentarhaopettaja. Mä oon jo tykännyt aina lapsista ja tavallaan niin kuin järjestää toimintaa heille ja näin. Ja se sitten toteutui, muistaakseni 90 on valmistunut sitten lastentarhaopettajaksi tuolta Helsingistä ja tein pitkään sitä työtä. Plus mä oon aina ollut mukana niin kuin seurakunnan lapsityössä jollakin tavalla. No sitten koin, että niin kuin Jumala kutsui mua tuohon, niin kuin, että mun toimenkuva tavallaan päiväkodissa muuttui. Eli siihen tuli tämä hallinto- ja johtamispuoli ja sitten sitä kautta sitten kävi vähän lisää kouluja ja kursseja, että osaisi johtaa. Ja jotenkin koin, että niin kuin semmoinen kristillisten päiväkotien mahdollisuus tänä päivänä, kun on vielä olemassa, niin mulla on jotenkin tullut semmoinen, että Jumala on halunnut, että mä olisin rohkaisija, että yhä useammat uskaltaisi lähteä siihen prosessiin ja lähteä niin kuin perustamaan kristillisiä päiväkoteja ja jopa eskaria ja koulua. Että joo, se on niin kuin, mä uskon, että se on semmoinen niin kuin yleensäkin jotenkin itse on kokenut omalla kohdalla niin kuin näyn, että mitä mä teen, mitä mä tuun tekemään. Että Jumala näyttää jonkun häivähdyksen ja sitä tavallaan siihen tulee niin kuin kylkeen lisää tavaraa sitä mukaan. Ja sitten myöskin sitä, että jos sieltä kylästä otetaan, että joku osuus on tavallaan hoidettu ja sitten mihin sun tulee nyt niin kuin täsmentää. Ja jotenkin niin kuin viime kesä oli taas yksi semmoinen koin, että Jumala puhuu, että mun uudesta työtilasta ja mikä sitten avautui ja se oli tämmöinen aika isokin, missä tuli tämmöinen niin sanottu Kullannuppukeskus ja jotenkin niin kuin myöskin siitä, että mun täytyy kertoa tätä, rohkaista ihmisiä ja kertoa, mitä se on, kun kristillisiä päiväkoteja tehdään, minkä takia niitä tehdään. Ja nyt niin kuin kesäjuhlille meillä on suunnitteilla tuohon Kullannuppukeskukselle sitten tämmöinen kristillisen kasvatuksen paikka, missä tavallaan sä voit tulla tutustumaan, mitkä on ne stepit, jos Jumala on puhunut sulle tai sua kiinnostaa sun paikakunnalle se kristillinen päiväkoti. Ja tavallaan niin kuin jotenkin koin, että mun täytyy olla niin kuin rohkaisemassa ja myös neuvomassa ja sanomassa, mitä ne stepit on. Ja että nyt on sen aika. Menee 5 vuotta, 8, 10 vuotta, niin se ei välttämättä ole enää niin helppoa. En mä sano, että se on niin kuin maailman helpoin juttu nytkään, mutta sillä tavalla mä mietin, että kun sä teet sen oikein, sulla on läpinäkyvää, sä täytät lain kirjaimen, mutta sä et anna tietyissä jutuissa periksi, vaikka se palvelusopparin kohta. Ja silloin se kantaa ja silloin sua ei voida myöskään niin nopeasti vetää alas ja tavallaan niin kuin lopettaa sun toimintaa, jos sä teet kaiken oikein. Ja nyt on se aika, että niitä voidaan vielä tehdä. Että sitten kun sinne tulee joku pykälä tai joku keksii jotain tai joku ihminen nousee jollekin paikalle, joka taas niin kuin rajaa asioita. Että jotenkin semmoinen, mä uskon, että se on niin kuin pikkuhiljaa kasvanut se, että se ei ole vain niin kuin yksi tärskäys, että toimin näin, vaan että sitä mukaan, kun mä pystyn niin kuin asioita vastaanottamaan ja uskallan ottaa niitä ja sitten ehkä vielä rohkeinen viedä niitä eteenpäin, niin ehkä se on semmoinen vähän pidempi skaala, että se ei ole vain yksi tilanne. Sä koet, että nyt on huikea tämmöinen aikaikkuna tehdä ja jakaa tätä näkyä ja
perustaa kristillisiä päiväkotia. Peruutetaan ihan pikkasen taaksepäin. Mua kiinnostaa, kun sä oot ollut perustamassa tätä Tampereen kristillistä päiväkotia Kullannuppua, joka siis toimii täällä Teopoliksen kampusalueella Kivenheiton päässä Nokia-areenasta ja Tampere-talosta. Ja tämä päiväkoti on perustettu vuonna 2021, eli aika tuore, toiminut 4 vuotta. Joo, 3-vuotissynttärit oli just. Noniin, niin minkälainen prosessi se on perustaa kristillinen päiväkoti, kun sä haluat jakaa sitä näkyä, niin kuinka sä kiteyttäisit, minkälaisia mitkä ne stepit on. Kyllä. Mä sitä just työstän nyt ja tavallaan tehdään semmoisia julisteita vielä niin kuin selkokieliseksi sitten, mutta näin niin kuin tuosta niin kuin hatusta vedettynä nyt asiat, mitä ajattelin. Mutta kyllä se rukous on tärkeä, se, että Jumala on istuttanut suhun siemenen ja ajatuksen siitä. Ja jotenkin mä niin kuin haluan sanoa, että oon uskollinen sille, rukoile. Kerää tiimiä rukoilemaan sun kanssa sitä asiaa. Ja se tavallaan lähtee elämään se asia. Sieltä muutkin on saanut tavallaan sen saman idean ja ajatuksen siitä. Tai kun he kuulee sen, niin tavallaan sitten niin kuin tulee semmoinen yhtymäkohta, että joo, että mä lähden mukaan tähän juttuun. Ja niin se täällä oli valmiiksi niin kuin hallitus, joka oli kokenut sitä ja se lähti yhden ihmisen näystä, että noihin 2 taloon täytyisi tulla kristillinen toimija ja he lähti sitten muutamana ihmisenä sitä rukoilemaan ja miettimään ja aika pian sitten minuun otettiin yhteyttä asian tiimoilta. Ja sä asuit silloin Kuopiossa. Sulla ei ollut ajatustakaan. Ei, mä en todellakaan halunnut lähteä mihinkään, että mä niin kuin Matilaisen Pekka soitteli 1,5 vuotta, se kosiskeli, niin kuin, että heillä oli kuitenkin se ajatus täällä jollakin porukalla. Mulla ei ollut sitä ajatusta. Mulla sinänsä sydänpalo sille, että joo, kristillisiä päiväkoteja lisää. Mutta jotenkin niin kuin, sitä oli vaan niin kuin ajatus, että mä tein niitä siellä Kuopiossa. Mutta sitten Jumala alkoi puhua mulle siitä, ja tavallaan niin kuin kääntää mun katsetta tänne suuntaan ja tästä paikkakunnasta ja muuta. Ja mä en ollenkaan halunnut lähteä. Mutta Jumala pehmitteli mua ja sitten jossain vaiheessa, että selvä, mä lähden ja vastuu on sun. Mutta täällä oli tosiaan se porukka, joka oli tavallaan, joka oli saanut myös sen näyn. Ja sitten he tarvitsevat vaan niin kuin toteuttajan sille, joka tulee tekemään asiat niin kuin sitten taas päiväkotimaailman ja sen puolesta niin kuin oikein. Siinä on lupaprosessi, on ensimmäinen juttu. Nykypäivänä se on ehkä noin 2 kuukautta. Ja silloin mä tulin kesäkuun, mä tulin juhannuksena 21 tänne sunnuntaina ja keskiviikkona mä aloittain sen lupaprosessin. Ja me elokuun alusta päästiin sitten noihin tiloihin ja sitten mun tehtävänä oli myöskin, Pekka Matilaisen sanoin, että teet tästä Tampereen paras päiväkoti, että tämmöinen pieni tehtävän anto. Selvä. No mä kävelin sitten siellä niitä ja mä katsoin noita taloja ja sitten jotenkin se on niin kuin ehkä mielenkiintoistakin Jumalan huumori, tai mulla on myös sisustusartesaanin koulutus. Ja sitten niin mä sain sitten päättää ja katsoa sillä silmällä siellä, että mitä värejä tulee minnekin ja mitä seiniä kaatuu ja toiminnallisuutta ynnä muuta. Ja no sitten katoin sen ja mietin, että mitä sinne oli. Ja sitten kaupungin kanssa aika nopeasti yhteydenotto sitten niistä tiloista. He tulee katsomaan, että soveltuuko ne siihen ja mitä muutoksia ne tarvitsee. Että vähän niin kuin jos meet huonoa autoa katsastaa, niin saat vikallista, niin se on vähän semmoinen, että tavallaan mitä he vielä sinne vaatisivat. Ja nyt sitten kun kuitenkin on Kuopiostakin kokemusta nyt tästä ja sielläkin sitten vielä Timanttipäiväkodin lisäksi perustettiin kristillinen pienyksikkö Helmi, niin tiedän, se oli aika tuoreessa muistissa se kuvio sieltä. Eli tiedät, mitä siinä tiloissa pitää ottaa huomioon ja pala kerrallaan. Sittenhän sun pitää lähteä kalustaan sitä ja sinne pitää saada työntekijät, niin kuin rekrytoinnit ja tärkeänä on ollut, mulla on ollut esimerkiksi Hannele Rantanen, joka on meidän hallituksen puheenjohtaja, niin hän oli jo siinä hallituksessa mukana, että hän on ollut tosi niin kuin tärkeänä apuna ja samoin niin kuin hallitus, että se tarvii tukea niin kuin, ja ei ole ollenkaan huonoa, että sulla on itsellä tietämyksiä asioista, mutta Jumalan armosta meillä on paljon eri niin kuin alueiden osaajia meidän hallituksessa, että mitä milloinkin tarvitaan. Talousosaaminen on iso juttu muun muassa. Joo, eli sitten lupaprosessia siitä, eli sekin on niin kuin semmoinen, että sun pitää, sieltä saa ohjeet kyllä aina sen kaupungin, minne sä sitä olet perustamassa, että mitä siihen tarvitaan ja niin kuin niihin lupiin. Ja
semmoisia puolia. Sitten tulee kaikki terveystarkastukset, sitten kaupunki tulee vielä tsekkaa ja tarkistamaan sen tilan sitten, kun siellä on kaikki ne niin kuin loppuun saatettu ne asiat, mitä siellä ranskalaisilla viivoilla oli. Eli toiminta ei voi alkaa ennen kuin tila on hyväksytty ja näin. Lähinnä tuommoisia puolia. Ja sitten toki noissa talouden kannalta on hyvä, että olisi joku pesämuna. Et sitten kun täälläkin on tämmöinen palveluseteli käytössä, niin se melko hyvin kattaa ne menot. Mutta haasteena onkin niin kuin se, millä rahoilla kalustetaan ja hoidetaan niin kuin, ja sitten ekat palkat. Eli tavallaan niin kuin siinä on hyvä olla rahaa, että vaikka uskossa mennään ja rukoillaan, mutta silti meidän on hyvä tehdä niin kuin ne pohjatyöt kunnolla. Ja se on hyvä, että meilläkin on Kullanopun kummeja, meillä on 7 miestä ja se on semmoinen WhatsApp-ryhmä ja sitten pitäisi ruuvata joku hylly jonnekin tai näin. Että kaupungin puolelta kun väki on käynyt, niin ne on niin kuin ihailu sitä, että on se mahtavaa, että teillä on tommonen, että kaikki niin kuin tommonen remppajuttu tai joku muu, niin ei ole vain niin kuin yhden tyypin niin kuin harteilla tai näin. Että jos sä tarvit nopeasti jonkun, niin sä paat siinä, että pääsisikö joku. Tai että meille tulee joku iso kuorma, että pitäisi nostaa jotain. Niin yleensä sieltä aina joku irtoaa. Että tämmöisiä, mä en tiedä, ihan vastasin kokonaisuuteen, mutta se on niin kuin semmoinen iso juttu, missä on hyvä olla osaajia ja sitten tavallaan se suunnittelu on isossa roolissa. Sä mietit joka jutun ja sitten myöskin ehkä kaupunkien välillä on vähän eroavaisuuksia, mitä he vaatii. Että niin kuin ehkä se, että mä olin Kuopiossa perustanut 2 päiväkotia, mutta niin kuin nyt sitten tänne kun mä tuun, niin Tampere on sitten oma paikkansa ja näin, että sitten on tärkeää, että sulla on niin kuin myöskin se yhteys koko ajan sinne kaupungin päähän ja he ohjaa, he sanoo. Siellä on palveluohjaajat ihan yksityiselle päivähoidolle, että se on tosi iso juttu. Että on hyvä pitää niin kuin se kanava kanssa semmoisena selkeänä ja hyvänä ja avonaisena. He sanoo, mikä on hyvää ja mitä vielä pitäisi. Se on heidän työtään myös niin kuin meille. Ja nyt kun ajatellaan, että tässä on 3-vuotissynttärit takana ja 4. vuotta mennään, niin kova suosio, noin 60 lasta ja koko ajan olisi enemmän tulos. Onko näköpiirissä, että rakenteet kestää kasvua? Onko teillä minkälainen tilanne tilojen puitteissa tässä, että koska voidaan ottaa enemmän lapsia? Kullanoppuun. Joo, kun vuoden alusta olisi aloitettu yksi tämmöinen pienryhmä. Sitten yhdessä tilassa ihan 4 ei riittänyt sitten siihen, että nyt täytyy jo sitten mennä tänne Teopoliksen puolelle, että tuolla niin kuin joka huone on niin kuin ihan käyttöaste on jo yli 100, voi melkein sanoa, että ihan kaikkia tiloja käytetään. Mutta Teopoliksella on toki tiloja, mitä katsotaan. Nyt välillä oli esimerkiksi kaupunki oli vähän semmoinen, että he eivät halunneet yksityisten päiväkodin niin kuin näitä palvelusetelipaikkoja lisätä. Että se on myöskin aina kaupungin talous niin kuin määrittää sitä. Ja tavallaan me ollaan myös me ollaan niin kuin riippuvaisia myös siitä palvelusetelistä, koska nämä menot täytyy kuitenkin kattaa, että näin. Mutta kyllä, nyt taas niin kuin viimeinen, mikä oli päiväkodinjohtajien tämmöinen Teams, niin siinä taas he sanoivat, että pitäisi taas aika monta 100 lasta niin kuin ensi syksynä sijoittaa. Ja nyt taas tuli semmoista rohkaisua ja suunnitelkaa ja laajentakaa, että kyllä se koko ajan niin kuin takaraivossa on, että me ollaan niin kuin rukoiltu, että koska on oikea aika. Haaveena toki meillä olisi oma esiopetus, mikä on aina niin kuin viskari porukan vanhempien toive myös, että olisi niin ihana, että lapset vois vielä jäädä tähän vuodeksi ennen kuin lähtee tuonne niin kuin isompaan koulumaailmaan. Mutta se ei nyt ole vielä toteutunut, mutta kyllä kaikki on niin kuin tulilla kyllä. Ja sitten toki noihin lähiseutukuntiin ovat pyytäneet myös, että voisiko Kullanoppu tulla perustaa sinne niin kuin vielä niin kuin yksiköitä. Olen käynyt ihan katsomassakin seutukunnissa jo tiloja ja tavallaan niin kuin kristittyjen tämmöisten valtuutettujen kanssa on käyty keskusteluja ja he ovat tullut vaikka meidän hallituksen kokoukseen ja tavallaan niin kuin mielenkiintoisia visioita niin, kyllä se on tuntuu, että koko ajan niin kuin tapahtuu asioita. Se vähän niin kuin kuplii tämä juttu. Että jotenkin, mutta mä niin kuin esimerkiksi olen sanonut, että ei voi ajatella, että tulkaa ja perustakaa Kullanoppu nyt vaikka johonkin näihin seutukuntaan tässä Tampereen. Se vaatii myös paikallista aktiivisuutta ja siihen tarvitaan tiimejä ja semmoista, joka lähtisi niin kuin siellä ihan niin kuin ehkä omaa hallitusta ja jotakin juttua. Että tavallaan sen yhden hallituksen se kuitenkin toimii vapaaehtoispohjalta. Niin tässä on
kumminkin paljon asioita. Ja sitten tavallaan vaikka mä periaatteessa niin kuin hoidan täällä tätä operatiivista puolta ja näin, niin siinä on kuitenkin asioita. Kaikki, mikä koskettaa rahaa, niin menee hallituksen kautta niin kuin pääsääntöisesti. Toki on sitten, mulla on tiettyjä valtuuksia ottaa sijaisia tai palkata ihmisiä, kun tarve on. Ja selkeästi siihen on niin kuin tarve, niin tällä tavalla. Mutta kyllä on niin kuin asioita sitten, jotka mä kuitenkin mieluummin niin kuin pyöräytän sieltä vielä hallituksen kautta. Vaikka sitten sähköpostiketjuna, että tämmöinen on ja joku tarjous jostain tai muuta. Ja kyllä he luottaa. Ja yleensä jos mä jotakin esittelen ja hyvin osaan perustella, niin kyllä ne yleensä niin kuin läpi sitten menee, että ne on järkeviä asioita, että en ole semmoinen tuhlari. Pirjo, ihan tässä loppupuolella niin pysähdytään vielä hetkeksi, niin mennään ruohonjuuritasolle. Sulla on paljon johtajana niin monipuolinen toimenkuva, on hallintoa, taloutta, niin kuin kuvasit ja olet paljon lasten kanssa tekemisissä, niin miten sä kiteyttäisit, että mikä on parasta sun työssä? No lapset. Lapset antaa, he tuo meille työn myös. Ja kyllä ne niin kuin semmoinen, jotenkin musta on tärkeää niin kuin se lapsia varustaa tähän ja tulevaan aikaan nimenomaan hengellisesti. Ja tavallaan tuleeko mieleen joku semmoinen oikein niin kuin, tai varmaan montakin, mutta mikä nousee päällimmäisenä semmoinen palkitseva hetki, kun tilanteita on varmaan arjessa monenmoisia, niin mikä nousee ekana mielen päälle? No kyllä lasten kanssa kohtaamiset ja kun he kertoo asioita ja jotenkin saan olla vaikka jossain raamattuhetkessä tai ylitysmuskarissa mukana ja nähdä se lasten ilo semmoinen. Ja ehkä sitten myöskin se, että jonkun lapsen vanhempi tuli sanomaan, tavallaan kiittää sitä, että ihana nähdä kotona, kun oliko 4- vai 5-vuotias lapsi, niin joku oli sairaana tai jotain, niin hän oli heti niin kuin sanonut, että no rukoillaan. Että tavallaan niin kuin se oma esimerkki ja niin kuin meidän aikuisten esimerkki, miten me toimitaan ja me muistetaan. Ja tavallaan niin kuin lapset saa tuoda esirukousaiheita vaikka aamupiirillä. Ja sitten tavallaan opettaa, että me kiitetään ja me uskotaan ja mihin me turvataan. Niin kyllä me saadaan niin kuin nähdä sitä. Vaikka lapseni rukoili, kun ei meinannut lunta ruveta kuulumaan. Niin just joka on kristillisen päiväkodissa, niin sitten äitinsä kertoi, että kuinka hän sitten siinä aamuna, kun lunta satoi, niin hän oli kädet ristissä ikkunalla. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Niin onhan ne niin kuin huikeita, että tavallaan, että he ymmärtää myös sen syy-yhteyden siitä, että me ollaan rukoiltu ja nyt Jumala tällä tavalla vastasi. Että kyllä siellä on paljon ja näin kun näkee, että kyllä se lapset on hyvä maaperä, mihin sitten menee niin kuin tämä, kun oikeita asioita sinne niin kuin annetaan. Ja jotenkin näen sen. Itse olen 9-vuotiaana tehnyt uskoratkaisun lastenleirillä ja jotenkin mä mietin se, sitten samoin kun mä mietin omia lapsiani, että osa heistä on myös niin kuin lapsena jo tullut uskoon ja jotkut myöhemmin, mutta kuitenkin, että vaikka he olisivat tehnyt myöhemmin sen ratkaisun, niin se mitä lapsena sinne on laitettu, niin mä näen sen nyt. Että se on ihme, vaikka niin kuin vajavaisena ihmisenä, ehkä äitinä, kasvattajana, niin sä oot sitä tehnyt. Mutta ei se turhana sieltä palaa, että kyllä se siellä on. Pirjo, sulla on upea kokemus, niin anna 3 semmoista ohjetta, neuvoa vanhemmille lasten kristilliseen kasvatukseen tänä päivänä. Päiväkodilla, koululla on oma tärkeä osansa, mutta se tärkein tapahtuu siellä kotona, niin mitkä olisi 3 semmoista ohjetta, mitä haluaisit antaa vanhemmille tällä saralla? No mä mietin, että se kaikkihan liittyy niin kuin omaan niin kuin henkilökohtaiseen Jumalan suhteeseen. Ja se, että kun sä, niin kuin esimerkiksi mun lapset on sanonut, että he on niin kuin nähnyt minussa, että mä oon aina rukoillut. Ja kun on vielä mitä tiukempi paikka, niin sen enemmän on rukoiltu. Ja tavallaan niin kuin se, miten sä toimit itse, niin sä suoraan siirrät sitä myöskin sun jälkipolville. Että rukoile, hoida sitä omaa Jumalasuhdetta ja jotenkin niin kuin myöskin sitten tässä maailmanajassa, että vaikka mitä kuuluu ja sanotaan, että no ei se mitään ja kyllä sitä voi ja eihän se nyt totta kai voi ja näin, niin kaikkea ei voi. Että tavallaan tietty tiukkuus on hyvä olemassa, niin kuin semmoinen rajanveto. Se on hyvä, että kaikki ei ole hyvää, että on kysymys kuitenkin sun lapsessasi, hänen elämästään. Ja eihän me haluta, että siihen tulisi semmoisia puolivillaisia juttuja, jotka tavallaan niin kuin määrittää sitä loppuelämää ja koko elämää.
että myöskin niin kuin kristilliset asiat vaatii rajanvetoja ja tavallaan sitoutumista niihin. Että sitä, mitä jakaa ja mitä annat lasten tehdä, niin kyllä se kannattaa vähän koetella. Rukousrajat ja mikä olisi vielä kolmas? Niin mä vielä mietin, ehkä armollisuus. Armollisuus sulle itselle, niin kuin mä mietin joskus, kun omat lapset oli sitten jo pikkusen iällä, että yli 10 tai jotain. Ja kovasti tuli noottia, että kun mä teen jotakin tosi väärin tai näin. Ja silloin mä sanoin, että olkaa ne armolliset, mä oon eikä kertaa tämän ikäisten vaan niin kuin äiti. Että mä en ole ennen tätä kokenut, ja sitten joka lapsi on vielä erilainen. Että jotenkin se armollisuus itsesi kohtaa, että Jumala on katsonut sut arvolliseksi olemaan juuri niiden lasten vanhempi, kenen vanhempi sä olet. Ja kun sä sitä jumalasuhdetta hoidat, sä rukoilet ja sitä kautta niin kun lähet koko settiin, niin hyvä siitä tulee. Ja me saadaan uskoa, että esirukousten lapset ei joudu hukkaan. Joo, rukousrajat ja armollisuus. Wow. Myös itseä kohtaan, erityisesti. Mikä kolmikko. Nyt on viimeisen kysymyksen aika. Nyt saat unelmoida. Ja kristillisiä päiväkotia on tällä hetkellä noin 30 eri puolilla Suomea. Miltä tilanne näyttää 5-10 vuoden päästä? No kyllä mä rukoilen ja unelmoin, että niitä olisi ainakin niin kuin saman verran lisää. Että olisi niin kuin, lisäksi tulisi esiopetukset ja kouluja. Että niin kuin joku sanoi, että onko se liian kupla, että jos niin kuin ollaan vaan koko ajan niin kuin näissä kristillisissä, niin mä oon sitä mieltä, että ei ole. Kyllä maailma pitää huolen siitä, että kuplaan silloin tällöin tulee valitettavasti reikiä. Joo, että niin kuin rohkeasti lähdettäisiin tekemään tätä juttua, että ihmiset olisi uskollisia myöskin sille, että kun alkaa tulla tällainen olo ja kokee, että Jumala puhuu ja jotenkin ajattelee, että ei pysty ja niin edelleen. Etsi ihmisiä rinnalle, jotka tukee siinä ja yhdessä tekemään, että täytetään tämä maa ihan niin kuin kristillisellä päiväkodilla, kouluilla, eskareilla, Jeesuksella. Suurenmoinen kiitos, Pirjo. Ihan mahtavaa, kun pääsit vieraaksi Vapis-podcastiin ja runsasta Jumalan siunausta ja johdatusta kaikessa siinä, mitä Jumala on sulle ja teille tiiminä uskonut. Kiitos sulle, että olet ollut jälleen Vapis-podcastin linjoilla. Laitahan kanavatilaukseen, niin tiedät, kun seuraava jakso tulee taas eetteriin. Nähdään kuukauden päästä. Se on moro.